aloittaa. Ehkä pääsee niinku tuolla portaan. Äänestyt stupin. Joo, siitä. Aika räppityyli ihan vitun kipeä. Nyyrissä ihan saakeli taktista peli, kun kattos Keijo Usumi ja Sepon shokkipeli. Tietää, onks te vielä siellä? Pitää rapata siihen kaama haisee hieltä. Ei, tiedätte, että apun tarvitse olisi pitänyt juosta maratoni tätä battleen varten, kun muuten pitää pyytää yleisöltä sori. Kuka Sige oli kunnon räppiprofessori? Kirjoittaa must vitu hyvä aforismi. Sen jälkeen runoili ja fiilis myöskin Kajo iski. Mä kelasin voisin räpistä vähän eläköityy, kun musta tuntuu battle alla ei oo enää töityy. Mä voisin rupea tekee spoken wordia tai jotain vastaavaa. Kuulin Sigen aforismit, mä olin paskana. Ei, joten heitä sitä vaan lisää. Se ei rinnalla lukio filosofia tunnit ollu mitään. Mä sanon tuski, jos oisin kuunnellut Sige, jos tarvinnut edes lukea kirjoituksia. Tiedät yli bängää, Sige ei pärjännyt ylioppilaskokeissa, kun se ei vaan pysty ottaa ällään. Edellisen vastustajalla tarjosin kahvia, sulle tarjon kuumaa teetä. Rupeen taputtamaan ilman tajua, sillä ei olisi lavalla tällä hetkellä edes vastustajaa. Koska se ei ole tavis, ilman tajua tuossa tuomarin pöydässä istus ainoastaan javis. Istus ainoastaan javis, sä et oo mikään pervo niinku meikä taikka lavis. Sä et oo mikään pervo, tiedän että tää on nyt polttokerho. Kun mennään vaikka polttelee, jos me poltellaan kannabista, sä hyvin mua kohtelet. Mä en edes maksa mitään ja puhun pelkkää paskaa, mut sä jaksat sitä. Ottaa koville, sä keksit tuplanopeus rimmailu, mut annoit propsit S-mollille. Siitä et sä keksit sen. Nyt sekin samalla tekstiä tekee. Samalla tyylillä todellakin tää polttaa pajaa eli yrttiä. Näin se menee. Mulla on lainasukat. Sun etsä laittoi viestin, et se edelleen kaipaa sua. Mä hempeilen. Sä oot päässyt naimisiin. Mä en oo päässyt edes lefteille. Vieläkään, joten kyllä mielelläni tätä miestä näen. Näin se menee ja tää on todellakin mahdollista. Me molemmat halveksutaan suomalaisten NATO-kiimaa. Ikistä näin se. Mä olin naimisessa, olin ihan jee. Vaimo jätti mut, kun mä soitin sen Sige CD. Ei se pystynyt enää muuhun, kun haaveilee, joku päivä muutetaan Joensuuhun. Pistetään sinne mökkiin, hommataan vene. Kuulemma Joensuussa vitu hyvä räppiä tekee. Silleen ne voi veikkaa, tommes hullu myyntiskillsit myy sillä purella koko ajan keikkaa. Muista kun räpistä meinas lähtee nälkä, tuntuu et räppää monta vuotta vai jossain ihme kämpäs. Tarvii jotain inspistä, sit näin kun Sige räppäs Helsingissä jossain open mikissä. Kiers vittu mestoon nukku huoltoasemalla. Siinä kohtaa rupes kasvaa myöskin Kalle hammas, semmonen torohammas. Halusin räppäreitä taas sakkaa, Joensuuhun verrattu 90% Suomi räpis paskaa. Faktaa, voitte kommaa siihen. Läpät rupee soundaa semmi kommarille, mitä tulee kyllä siihen NATO-kantaan. Sitä voi myös Kajo antaa, ennen räppiä tää soitti varmaan apulantaa, tää on faktaa. Myös hullut kitaraskillsit. Muutenkin aika ihana missi, jos olisit nainen, voisit mennä sinne skaboihin. Ja mitä tulee MC Sigen kasvoihin, niin pitäis varmaan soittaa jonnekin muotilehteen, kun niin hyvät räppiskillit ja iho on niin hehkeä. Yeah. Hehkeä iho täällä lavalla ei oo mulla, vaan se on Sasalla. Ja näin se menee, lisää sanat. Kuulin sun toimintaa tyhjää, aloin toimittaa sitä samaa. Eli en tee mitään, joten se on aika hito heeppistä. Näin se menee. Taas sitä ootan, että voin harrastaa buddhalaista meditaatiota. Sun kanssa vaikka hatsiringissä. Näin se menee, sä et oo artistina vitsikään, vaan sulla on sitä skilliä. Ja Wikipeden Kari, se muistutti missiä. Näin se menee. Sä et oo mikään juopunen, sä nostit yksin koko Suomen kommunistisen puolueen. Ja tukalaan, sä toit siinä jopa synnin mukana. Se on toinen räppäri. Turussa tiedän, että tää äijä kantaa mukana läppäri. Näin se menee, meikä ei skeidaa. Oikeesti kun me ollaan heitetty yhdessä, on aina pilannut keikat. Ollaan tuttuja, on aina pilannut sun keikat ilman pilluperisen jutuilla. Sun on parempi heittää ne vissiin yksin, niinku riimit skillityyliin. Ei voi siitä mitään muuta todeta, joutuu tässä vaiheessa opettaa ja mä annan propsit ikuisen Kajolle, koska ilman sitä SM:t on jäänyt 2004 tasolle. Oh yeah! Ja siinä oli